Tervetuloa! Tällä videolla tutustutaan autismikirjoon. Mitä on autismikirjo ja autismikirjon häiriöt? Autismi on kehityksellinen neuropsykiatrinen häiriö. Se on siis aivojen neurobiologinen kehityshäiriö, joka tulee esiin usein jo varhaisessa lapsuudessa. Autismikirjon häiriöitä ei enää erotella kuten aiemmin, esimerkiksi lapsuusien autismiin tai Aspergerin oireyhtymään, joten oireet ja häiriön vaikeusaste ovat varsin monimuotoisia. Miten autismikirjon häiriö voi sitten tulla esiin? Jokainen on omanlaisensa, mutta joitain yhteisiä piirteitä voidaan usein löytää autismikirjoon liittyen. Keskeisiä piirteitä ovat erityisyys vuorovaikutuksessa ja kommunikaatiossa, käyttäytymismalleissa ja kiinnostuksen kohteissa. Lisäksi henkilö voi kokea aistiherkkyyksiä tai muita oireita, kuten vaikkapa kasvosokeutta, eli kyvyttömyyttä tunnistaa kasvoja. Vuorovaikutuksen ja kommunikaation erityisyys voi näkyä esimerkiksi vaikeuksina muodostaa ja ylläpitää ihmissuhteita, vaikeuksina tulkita ja ymmärtää toisten ihmisten ajatuksia, tunteita ja tekemisiä. Vaikeutta voi olla myös omien tunteiden ilmaisemisessa ja vaikeuksia niin sanottujen kirjoittamattomien sääntöjen havaitsemisessa. Katsekontakti voi tuntua epämukavalta. Käyttäytymismallien erityisyydellä tarkoitetaan rutiinien tärkeyttä sekä ennakointia esimerkiksi tulevan päivän tapahtumista. Autismikirjon henkilölle säännöillä voi olla suuri merkitys ja yhtäkkiset muutokset arkirutiineissa voivat tuntua todella vaikeilta. Kokonaisuudet voivat olla vaikeita hahmottaa, mutta yksityiskohdat jäädä helpommin mieleen. Tämä voi tuoda haasteita esimerkiksi itsenäisen arjen pyörittämiseen tai opintojen edistämiseen. Kiinnostuksen kohteet voivat olla todella intensiivisiä ja viedä paljon aikaa. Henkilö voi vaikkapa uppoutua omaan kiinnostuksen kohteeseensa useiksi tunneiksi päivässä. Kiinnostuksen kohteet voivat myös olla omasta ikäryhmästä poikkeavia, erikoisia tai epätavallisia. Autismikirjoon liittyy usein myös aistiherkkyyksiä. Ne voivat olla yli- tai aliherkkyyksiä vaikkapa äänille, kirkkaille valoille, hajuille tai mauille. Kosketus voi tuntua ikävältä tai joidenkin vaatteiden materiaali tai saumat epämukavilta. Autismia arvioidaan olevan noin prosentilla väestöstä. Pojilla todetaan enemmän autismia kuin tytöillä, mutta toisaalta poikien autismikirjon häiriöt tunnistetaan tyttöjä paremmin. Autismin syytä ei vielä tarkkaan tunneta. Perimällä ajatellaan kuitenkin olevan tärkeä merkitys. Autismikirjon häiriö on mukana elämässä aina. Siksi myös sen hyviin puoliin kannattaa tutustua. Autismikirjoon on saatavilla tukea elämän eri vaiheissa. Tuki suunnitellaan aina henkilökohtaisesti kuhunkin elämäntilanteeseen sopivaksi. Yksin ei tarvitse jäädä. Jäikö kysyttävää autismista? Voit kommentoida alle. Kiitos seurastasi.